Tervetuloa seuraamaan FPS KV-ottelun lehdistötilaisuutta. Ottelu päättyi KV:n 4-5 voittoon jatkoajan jälkeen. Mikko Manninen, oli varmasti iso voitto teille. No oli joo, että meillä on ollut tuossa viime pelit vähän vaikeita ja niin ei hirveästi pisteitä ole tullut ja tietenkin kovaan paikkaan tultiin tänne Forssaan lauantai-iltana, niin oli kyllä meille niin kuin henkisesti todella iso voitto. Että. Ottelu, no niin kuin loppulukematkin näytti, niin ottelu oli tosi tasainen. Miten sä näit, mihin tämä sitten ratkesi muuta kuin siihen 5. maaliin? No kyllä se varmaan ratkesi siihen, että me kumminkin tultiin 2-0. Että se on aina, että kun takaa tullaan ohi, niin sillä joukkueella yleensä jotenkin se tietyllä tavalla taisteluilme on sitten erilainen. Että vaikka kaveri tuli sinne ja pistän 3-3 tasoihin, niin meillä oli kumminkin se usko, että me pystytään tää viemään. Ja sitten jatkoajalla, niin me ollaan oltu kumminkin aika hyviä, että meillä on paljon hyvin luistelevia pelaajia, ehkä siitä tuli, että uskottiin vaan nyt tällä kertaa itse, että pystytään tämä homma hoitaa. Teillä oli tänään jonkun verran apuja tuolta Mestiksestä, kuinka paljon niistä oli teille hyötyä? No totta kai niistä on meille aina hyötyä että se on hyvä sopimus ollut meille, että me saadaan niitä pelaajia, jotka siellä on ollut pienessä roolissa, niin saadaan tänne meille pelaa ja se tietenkin nostaa myös meidän omien pelaajien niin tasoa täysin, että kun tulee tietyllä tavalla mestistatuksella tulee pelaajia tuohon, niin ainahan niistä hyötyä on, mutta hieno nähdä, että myös nämä meidän niin sanotut omat pojat, niin näitä pelejä kumminkin pystyy ratkoon ja sun muuta, ettei me olla pelkästään heidän varassaan, totta kai kiva, niitä on meille tuohon ottaa tuttuja hyviä poikia. Niin. Ketä sä nostasit teidän joukkueesta tänään esille? No maalivahti, Nalli oli todella hyvä, että pitkä aika kun viimeksi on meillä pelannut ja pelasi tosi hyvän peli, otti isoja torjuntoja ja sitten mä hirveästi tykkään aina sitten voittopeleissä nostaa niin paljon yksilöitä, että niin näin hyvä joukkue kuin Fopsi on, niin siellä tarvitaan kaikkien 4 ketjua joka jätkää, niin kyllä kaikista täytyy olla tosi ylpeä tänään. Kiitos. Kiitos. Asko Rantanen, KV oli tänne jatkoajan jälkeen 4-5 parempi. Ottelu oli vähän sellainen kaksivaiheinen. Siinä oli hyviä ja huonoja hetkiä. Mitä sä summaisit nyt tämän pelin? No kyllä se aika lailla näkemys varmaan toi oli, että alku suhkot hyvä, sitten siinä välillä vähän paketti hajoisi. Mun mielestä 3. erä oli kuitenkin meiltä hyvää pelaamista viimeistä minuuttia lukuun ottamatta, ei niinku vaan kestänyt se jänne sit siinä viimeisellä minuutilla. No tähän 4-4 tasoitukseen ja tuomarilinjaan liittyy pari seuraavaa kysymystä. Se 4-4 tasoitus, en sano varmaksi, mutta se näytti siltä, että siellä oli pelaaja maalivahdin alueella ja se tapahtui potkaisemalla. Miten sä näit sen tilanteet? No varmaan siellä äijää oli ja kaiken näköistä, mutta kiekko meni maaliin ja se hyväksyttiin, mutta myös se aika erikoinen linja oli muutenkin tänään, että siellä sattui ja tapahtui vähän kaiken näköistä sitten. Mutta ei mikäs sille voit, että meiltä hylätään ja kaverille sitten hyväksytään, niin näinhän se vaan sitten taas nekin tuomiot meni päin vittua meidän kannalta. KV:llä oli tänään tosi kova porukka kasassa, ne oli saanut Mestiksestä paljon apua. Pystyttiin kuitenkin pistämään tuollaiselle hyvälle jengille tosi hyvin hanttiin, ihan ei jänne kestänyt. Onko se nyt jänteestä kiinni vai onko siitä kiinni, ettei niin kuin huolellisuus ole? Tämä peli oli mahdollisuus tappaa ihan siinä peli viimeisellä minuutilla. No varmaan sinne tietynlainen tylyys siitä puuttuu ja sinne rentous tällä hetkellä pikkasen, että jos sulla on tyhjä maali ja metri maaliin, niin laita kiekko maaliin. Ei siinä mitään muuta voi sanoa, että mitä siinä valmennus voi katsoa ja ihmetellä sitä tilannetta, mutta nämä on opipaikkoja myöskin ja varmaan seuraava tilanne, kun tulee samanlainen, niin toimitaan varmaan eri lailla. Hyvä, kun saatiin piste. No joo, tää olikin sitten tää viimeinen kysymys. Kun tää KV-porukka oli nyt tänään kova, niin kuin jo äsken sanottiin, niin pystyttiin laittaa heille kampoihin. Joukkueessa on varmasti kuitenkin tästä itseluottamusta. No, mä en tiedä, onko kovempi kuin tuossa mikään muukaan jengi, että ei mun silmiin osunut ainakaan semmoista, että meidän peli se tietysti on
vähän huono vaihe menossa tällä hetkellä vielä, että onko yhtään kovempi joukkue kuin mikään muukaan. Ja tästä täytyy kuitenkin kaikkia joukkueita vastaan pystyä pelaamaan, että tää täytyy vaan nollata nopeeta ja lähteä maanantaina harjoittelemaan taas uutta viikkoa varten ja mitäs tässä sitten ei mitään taikatemppuja pysty tekemään muuta kuin koittaa kasata tavallaan se joukkue iskuun seuraavan viikon loppuun. Kiitos. Kiitos.